moikka taas kaikille, se olisi Teemu täällä, eli nyt pelattais Brawlia ja jälleen kerran. Ja mun pikkuveli siis pelaa tässä taustalla jotain ihmeä 1v1 lolluja. Me taamme kaikkea. Ai ku niin, se on oikeasti Battle Lands. Mulla menee pelit sekaisin. Nyt me ollaan rähinä pallossa näköjään, tää on kuva minun päällä. Nyt mennään vaikka tänne. Mä käytän mun hiilosuperi, sitten kun mulla itselläkin on vähän pahat ongelmat. Vaikka nyt. Ui, hiivatti tuo melkein. Tuo osui minuun. Hiivatti ei ole kirosana. Juu. Ei hiiskatti tuolla. Ja hiiskattikaan ei ole kirosana. Ei hiiskatti. Nyt menee kyllä päin mäntyä, että joo. Kääks! Joku karhu rauhoitu ihmeessä. Okay. Siitä vähän duuni. Joo, duuni. Joo, hyvä juttu. Au, älä ammu minua, karhu. Hetkinen, eihän karhut osaa ampua. Tämä on joku sekopäistä. Tämä on niin sekopäistä. Sieltä tulee Vivi. Joo, älkää välittäkö mitä mun pikku veli. Puhuu tossa. Mä ehkä laitan ne taustamusiikkia tähän videoon. Ja... Tai... En mä tiedä. Mä teen ehkä vaan intron että, tähän videoon, että joo. Mä koitan saada ton Pokon tehtävän tehtyä. Ja sitten mä lopetan videon. Tai ihan samaa mä en voisi ryhmää päätä. Mä menen vaikka tuolla... Milläköhän mä oon ollut hyvä? Ei Darrelia. Pistetään vaikka Penny. Sillä mä oon hyvä. Ja voitte sitten laittaa likeä tälle videolle, kun mä pistän semmosen tosi hieno intron tähän. Tai ei enempää introsta, ja mä teen sen intro ja sillä sipuli. Pistetään meidän. No niin, nyt saatiin hyvää hyökkäystä tästä päälle ja täällä on kova meno päällä. Ei. Mä oon kattonut semmosia Brawl-videoita, jossa niinku kaikki semmoset proot laittaa jonkun semmosen, mistä viholliset pomppaa. Niinku tämmösen Pennin taskuräyttimen vaikka. Niin sitten tuota... Se oli niin hauskaa, kun ne vihollisilta tippu pallo. Niin, noi katsojat voi... Tai ei noi ehkä oo mun katsojia, mutta... Mutta ne... Ei ne ehkä kato mun videot vielään. Mä vasta sanoin, että mulla on kanava.
Ja vieläpä, että mulla on 32 tilaajaa, joten tilatkaa ihmeessä mun kanava, jos olette uusia täällä minun kanavalla, niin minä höpötän jo. Mä oon jo höpöttänyt tarpeeksi. Keskitytään tähän peliin, kun noi tyypit häiritsee mua. Ja tällaista se on mun yleiset katsojapelit. Jos mä en pelaa katsojenkaan, mulla menee hyvin. Ja sitten jos mulla menee huonosti, niin mulla ei mene hyvin siis. Ja nyt tämä video oli tässä, toivottavasti piditte. Se olisi mokamokien näkyviin.